Tatuoinnit ovat olleet osa historiaamme jo tuhansien vuosien ajan, ja ne ovatkin yksi vanhimmista kuvataiteen muodoista. Historia ei pysty tarkkaan määrittelemään, milloin ja mistä tatuoinnit ovat saaneet alkunsa, mutta kaikki merkit viittaavat siihen, että niitä on tehty koko ihmiskunnan historian ajan. On välisellattia, että piirrän niin kuin suoraan iholle. Pääasiat mä yleensä teen siirtokuvana. Periaatteessa pystyy ihan mihin vaan tatuoimaan. Mutta sitten esimerkiksi just joku sormen välit, niissä uusiutuu niin useasti nahka ja sä käytä päivittäin niitä sama kuin jalan pohjat. Kyllä sinne niin kuin voi ottaa, mutta siinä on vaan edes saattaa olla se, että sitä joutuu uudemman kerran sit aina tekemään, kunnes se jää sinne paremmin. Ja uudelleen ja uudelleen tehdään, niin se rupeaa sitten leviämään jo sinne ihon alle. Se ei ole enää kaunis näkyy sen jälkeen, kun se on ihan levahtanut teksti, ei sit ota enää kettää sit selvää. Tämmöiset ensikertalaiset, semmoset, mitkä ei tosiaankaan tiedä tatuoimisesta ja mitään, että he rupeaa ottamaan niinku kaulaan ja kämmeniin ja sormiin, et niin kannattaa se tosiaan kaksi kertaa miettiä. Varsinkin jos naamaa haluaa jotain, niin se kannattaa ehkä useamman mitä kaksi kertaa miettiä sitä ehkä sen 1-2 vuotta. Se on sit ikuinen leima siinä ja omia kokemuksia, että kyllä katse kääntyy tuolla. Tulee lukemattomia kuvia, mitä mä en ole ikinä eläissäni edes sinne päinkään tehnyt. Et niin yksinkertainenkin kuin heinäsirkka. Tai sit joku ihan vaan niinku auto, mitä on pikkupoikana jokainen piirtänyt. En ole tänä päivänäkään tehnyt ensimmäistäkään auto. Tatuointien merkitys ei ole ollut pelkästään ihon koristelu, vaan ne ovat toimineet erilaisina symboleina sekä uskonnollisina merkkeinä. Tatuointien avulla on myös hoidettu sairauksia, jonka lisäksi niitä on käytetty heimotunnuksina sekä merkkinä kantajansa sosiaalisesta asemasta. Tatuointeja on tehty myös suurten elämänmuutosten yhteydessä, ja niillä on muun muassa juhlistettu pojan tuloa mieheksi. Joissakin kulttuureissa tatuoinneilla on voitu merkitä orjat, noituudesta syytetyt sekä rikoksiin syyllistyneet. Peitekuvilla ihminen kertoo, että joo, että se on joku kaveri harjoitellut ja nyt tarvitsisi saada peittoon, mutta ei ole mitään kauheat elämästoria silleen. Mutta se tosiaan on, että niillä on aika vähän mitään tarinoita. Että tuossa nyt oli vanhempi mieshenkilö, mikä oli moottoripyörän kanssa käynyt vaimon kanssa Norjassa. Ja oli käynyt ottaa valaista kuvia, niin tehtiin siitä, se on hieno kuva, kun valan pyrstö oli niinku näkyisi vaan meressä, niin siitä tehtiin tatuointia. Hän kertoi tästä reissustaan ja sun muuta. Et mä en usko, että Suomen laajasta löytyy tatuoimisesta niinku mitään sanallakaan. Eikä mun tietääkseni tänä päivänäkään vielä iästä määritä. Vaikka olisi kuin vanhempien lupaa, niin semmoinen kuva, niinku, mikä rupeaa aika varmasti 15-vuotiaasta noin 2-5 viimeistä harmitta, niin en mä semmoista lähde tekemään. Mä joskus tyrmäsin, kun äiti tuli poikaskaan, se oli 15-vuotias, niin hän on saanut Suomi-leijona rintaan, mutta se on semmoinen kans vähän, mikä saattaa ruveta vähemmän. Myöhemmin sitten painamaan mieltä jo. Alun perin tatuoinnit tehtiin rikkomalla iho esimerkiksi terävällä kivellä, puutikulla tai kalanhampaalla. Sen jälkeen haavaan hierottiin luonnosta saatavia värejä, kuten nokea. 1700-luvulla maorit alkoivat käyttää metallisia neuloja, mutta ensimmäinen sähköllä toimiva tatuointikone kehitettiin vasta 1891. Nykyisin koneet toimivat magneettikeloilla, joilla saadaan aikaan tarvittava edestakainen liike. Iskuvarteen kiinnitetty neula kuljettaa ihoon väriä, jolloin syntyy väritetty avohaava, joka parannuttuaan on valmis tatuointi. Tatuointiväri viedään ihon alle 1 tai korkeintaan 2 mm syvyyteen verinahkaan, jonne värin on tarkoitus jäädä. No siis piirtäminen alkoi ihan jo
pikkupojasta saakka, että tykkäsin, mulla oli oma vihko, mihin mä tykkäsin piirtää Turun Sanomissa niitä sarjakuvia. Kouluikäisenä mulla oli luokkakaverin kanssa semmoinen oma tehty tatuointikone ja hän osasi sen koota, kun oli nähty, miten semmoinen rakennetaan ja silmä sit piireltiin toisimme kavereihin. Onneksi oli semmoinen muste, mikä ruppesi sit niinku iho hylkis sitä. Et se oli viikon kaksi ja lähti pois, että pelkäs arpikudosta jäi siihen. Ja se oli ysiluokalla, joo. Ja sit sekin kaikki jäi unholaan. No sit mä ajattelin ihan niinku ruppesin liikkeessä ottamaan kuvia. Sitten 2001 mä ruppesin miettimään yhtäkkiä, että pitäisikö kokeilla rakentaa koneet, osaisinkohan mä sen omin päin tehdä. Ja mä muistelin, millainen se kaverin tekele oli. Ja onnistuisin siinä tekemään semmoisen ja siitä se kaikki lähti sitten. Suomessa kuka tahansa täysi-ikäinen ja täysivaltainen henkilö voi ottaa itselleen tatuoinnin. Tatuointeihin suhtaudutaan nykyään myönteisesti ja varsinkin kesäisin voi nähdä vaatteiden alta pilkottavat kukkakuviot sekä erilaiset symbolit. Mä oon niinku lapsista ottanut erilaisia kuvia. Nuorimmaisesta vielä puuttuu, kun en ole löytänyt tekijää siihen. Sitten on tietty niinku lasten nimikirjaimet on korvien takana ja toisten mielestä klisee, mutta oman puolisonkin nimi löytyy kropasta. No kankut mä meinasin pitää puhtaana vielä. Et kyllä mulla on takataipeis on. On mulla myös varpaassakin. Takataipeis on, se voi olla vähän kivulias paikka ottaa, kyllä mä oon niihinkin suunnitellut. Näet kankun ja takareiden välissä saattaa olla ehkä semmoinen vähän 10 senttiä tilaa. Ja siinä tää sisäpuolet tosi vähän. Vielä tilaa. Niin. Ne ei ole oikein laskettavissa enää. Sanotaan näin, että vanha kaveri sanoi, että jos joskus tulee kysymys, niin sanoi, että yksi löytyy, mutta sekin on vielä kesken.